Tervehdys. Käydään tänään vähän tekniikkapuolta läpi välillä. Eli tässä meillä olisi Biltemän akkukäyttöinen lumilapio. Ja vieressä on Ryobin akkukäyttöinen lumilinko. Käydään vähän näiden käyttöä läpi ja ihmetellään tätä tekniikkaa muutenkin. Aloitetaan nyt vaikka tästä Biltemän vehkeestä, kun tää on tässä lähellä. Eli pari kiloa, olisiko mitä tää painaisi, 5 kiloa painava ehkä laite varrella. Käyttää 4 amperitunnin litiumion akkua. Ei hirveen iso kokoinen 36 voltin akku. Tässä Ryobin laitteessa on vähän isompi kokoisempi, myös 36 voltin akku. Samat amperituntimäärät, mutta fyysinen koko on isompi ihan jonkun verran. Ryobi säätöjä löytyy, että kääntää tuota lumenheittotorvea ja sitten siinä on korkeussäätö. Ja käy turvanappi ja käynnistyskahvat. Akku ladattavissa kestää käyttöön noin 20 minuuttia. Saman verran melkein kestää normaali käyttöön tuo Biltemän vehjes. Kummallakin näillä vehkeillä pystyy ajamaan myös nuoskalunta, on testattu. Ja pakkaslumihan nyt lentää kauas. Mutta niin vetistä lunta ei ole vielä tältä tontilta löytynyt, etteikö olisi pystynyt varsinkaan tällä Biltemän lumilapiolla sitä työstämään. Tää tahtoo syvä vähän, kun tässä on tää ränni, niin tahtoo tukkia semmoista ihan läpimärkästä lumesta. Mutta kyllä siitä nollakeli lumi menee vielä läpi, jos ei se ihan ole semmoista vettä valuvaa lunta. Mutta katsotaan käytännössä näiden laitteiden erot ja mitkä on niinku ero akkukäyttöisellä lumilapiolla ja sitten akkukäyttöisellä lumilingolla. Ja minkä takia minulla on justiinsa akkukäyttöiset eikä bensakäyttöiset laitteet. Otetaan ensin käsittelyyn tämä Ryobi lumilinko. Akulle löytyy paikka täältä koneen peräpuolelta. Siinä ei ole muuta kuin tiputtaa sen akun paikalla. Ja tuossa on toinen paikka, mutta siinä on kuvakin, että siis se on niin kuin akun koti. Että siihen voi pistää vara-akun. Mutta jos tuo akku kestää 20 minuuttia ja tuolla on pakkasessa akku odottamassa käyttöön 20 minuuttia, niin sitähän muuten häviää pakkasessa tehot. Eli en kyllä ole itse pitänyt niitä akkuja tuossa, enkä niitä tässä meidän pihapiirissä tarvii niin kauas mennä, että tarvitsisi lähteä ihmeemmin hakemaan akkuja missään tai kuljettaa akkuja koko ajan mukana. Laitteen käyttäminen on sinänsä helppoa. Tässä ei ole hirveästi säätöä. Tuosta kääntyy tuo lumenheittotorni. Lumenheittotornissa on tämmöinen kahva, mistä tuota korkeutta saa säädettyä, mutta minulla se on kyllä käytännössä melkein aina niin pystyssä kuin mahdollista. Silloin se heittää tuon lumen kaikkein kauemmaksi. Turvanappi alas, kone lähtee käyntiin. Ei pidä kovaa ääntä. Eli toimintaperiaatehan tässä on se, että tuolla keulilla on tuommoinen roottori, mikä ottaa lumen ja heittää sen sitten tuonne torveen ja siitä se lähtee sitten eteenpäin. Ainoa huono puoli, minkä mä oon tästä vehkeestä löytänyt, on muuten lähtenyt palaa viime lumilinkouksessa tuosta. Löytänyt, niin on se, että jos on satanut semmoista jäätynyttä, tai tullut jäätynyt kerros lumen pinnalle, niin tämä kohta on turhan paksu. Se ei niinku murru sinne ollenkaan sinne alle. Siis se tökkää tuohon. Mutta muutenhan tämä kulkee aika hyvin kuin suksilla. Silloin ihan alussa minä ihmettelin kummasti, että tämä tökki. Minä piti tehdä tähän pieni muutos, eli parannus. Kaikkihan pitää purkaa ja parantaa. Tämä muovi ja tuo rauta. Siis tähän oli jätetty semmoinen terävä 90 asteen kantti, joka sitten teki sen, että kun nuo ruuvit on riittävän harvassa, niin se pullautti tuota muovia ylöspäin. Ja sinne lähti menemään lunta ja jäätä tuonne väliin. Ja sehän tökki sitten joka ikisen epätasaisuuteen, mitä pihasta löysi. Otin ihan laikakoneen ja ajoin siitä sen kulvan pois. Ja sitten muutenhan tää on aika kätevä. Kätevä vehe. Että eihän näissäkään suunnittelut ole täydellistä. Kun ajattelee, että niin voima tulee tankoa pitkin suoraan. Ja sitten siinä on mutka, joka kääntyy alaspäin. Mutta
jos ajatellaan, että se työntövoima siirtyy linjassa eteenpäin, niin se on suunnilleen tuossa se piste, mihin tuo työntötangosta tuleva voima menee. Eli jos on epätasaisuuksia, kengänjälkiä, jotka on jäätynyt yön aikana kiinni, tai auton ajourat, mitkä, niin tämä tahtoo tehdä sen, että tämä tökkää. Ja sitten toinen, mikä näissä on, minkä takia moni sanoo, että nämä on ihan romuja, että näissä ei ole yhtään tehoja, on se, että näissä on semmoinen tasavääntö, tasakierrosluku, moottori, joka tekee semmoisen homman, että jos ei siinä moottorissa ole riittävästi kierroksia, niin siinä ei ole aivan, niin kuin, aivan yhtään tehoja. Se hyytyy aivan kerralla. Me ei voi näyttää sen kohta, että mitä sille tapahtuu, jos se niin kuin kesken kiihdytyksen työntää tuonne lumivenkkaan, miten vähän siitä löytyy tehoja. Mutta tämä oli Ryobi. Ja näistä on nykyisin olemassa ilmeisesti myöskin tehokkaampi malli. Tämä on minulla sen takia, koska halavalla sain. Mutta sillä on tehty nämä meidän kaikki pihat, mitä tässä on. Näitä on ihan jonkun verran. Tuonne jatkuu. Niin sanotusti navetalle asti. Ja ennen kuin tuo tuli, oli pelkästään tämä Piltamon lumilapio. Periaatteelta hyvin samanlainen. Roottori heittää lumeen, mutta ei heitä ränniin, vaan heittää tähän suoraan koneen eteen. Tässä koneen edessä on sitten tällainen käänneltävä vipu, joka sit, mille saa sitten tuota lunta heitettyä sinne, mihin se haluaa mennä. Ja tässä sitten taas akun paikka on täällä takana, aivan kuin vastaavissa siimaleikkurissa ynnä muissa, mutta tähän se on pantu talvimalliin. Toho, talvimalliin pantu tämmösen suojaluukun alle. So simple. Akku on paikalla. Toiminta on hyvinkin yksinkertaista. Painetaan turvanappi ihan kumpaan suuntaan tahansa ja sitten kahvasta käyntiin. Ei ole hirveän ruma ääni tässä kannattaessa. Siitähän se lähti. Minä voin laittaa johonkin kohtaan tähän videon kuvan siitä, että kuinka ison lumipenkan tällä pystyy tekemään. Nimittäin silloin, kun oli vuosi vai kaksi sitten, kun oli enemmänkin lunta, niin tällä vehkeellä on tehty semmoinen lumikasa tähän koko matkalle, että siitä pääsi kävellen tuonne katolle ihan heittämällä. Silloin oli kyllä lunta valtavasti. Se oli toisessa talvena, muistaakseni. Mutta minäpä viritän tämän kameran telineeseen, niin minä näytän, mitä tapahtuu, kun tuon Ryobin lyö ensinnäkin penkkaan silleen, että se ei ole päässyt niin kuin normaaliin työnopeuteensa tai työkierroksille. No niin, katsotaan ihan ensimmäisenä. En anna koneen kiihtyä kunnolla ja lyön sen tuohon vajaa 10 senttiä on näköinen tänään tuiskulunta tuossa reunassa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Niin kuin näkyy, että jos ajokokemus on tuommoinen ensimmäisellä kerralla, niin tulee mieleen, että nämä on ihan romuja, ei näillä tee mitään. Mutta otetaanpa samaa uudestaan tuohon viereen sillä tavalla, että me annan tuon koneen kiihtyä siihen normaaliin käyntinopeuteen, eli siihen nopeuteen, millä tuo kone on suunniteltu toimiva. Ja katsotaan, mitä lumelle tapahtuu sitten. Jopa kerran vielä tuohon penkkaan sille, että en aina kiihtyä tämän kunnolla. Näin. Ja sitten tärkeintähän näissä on se, että jos tämmöisen ostaja haluaa käyttää, niin tällä pitää pystyä linkoamaan useampaan suuntaan. Tänään esimerkiksi tuulen suunta on tuolta päin, niin en missään nimessä lähtisi linkoamaan tuonne päin, kun siitä ei saa itselle mitään muuta kuin tehtyä itsestään lumiukoa. Eikä sitten ole enää kellään hauskaa.
Eli aina pitäisi työntää myötätuuleen tai sivutuuleen. Nyt tällä kertaa työn sen sivutuuleen. No niin, siinä olisi nyt piltemähärpäke valmiina testiin. Elikkä siis, katsotaan vielä, kun äskeisessä kun näytti, että se tökkii, niin se johtuu siitä, että tuohon on siis tuiskulunta, joka on tullut tuolta pitkin puruvettä monta kilometriä tähän pihaan kamalan tuulen kanssa, niin se vähän tökkii kyllä. Ja siinä alkaa just olla sitä ongelmaa, että jos tuo pinta olisi pikkasen vielä tuiskunut kovemmaksi, niin sit se olisi tullut se tuon ryöpin vehkeen huono ominaisuus, eli se reuna alkaa tökkimään tuonne penkkaan kiinni. Mutta kyllä tuommoinen 10 senttinen, siinä on varmaan sen 10 senttiä nyt lunta lingottaa vaan. Mutta sitten tuosta piltemän vehkeestä. Itsehän minä silloin alun perin käytin sitä tuohon koko pihan auraamiseen sillä tavalla, että työnnettiin ensin lumikolalla niinku semmoisia, ei korkeita penkkoja, mutta semmoisia 15 senttiä kasoja tuohon reunaan ja sitten tuolla tykitettiin se tuonne lepikon puolelle. Mutta kyllä tällä pystyy tekemään siis tuo oikein hyvä kaikkeen tuommoisiin patioihin ja kuisteihin ja rappusiin ja kaikkeen tämmöisiin kapeisiin paikkoihin. Ihan niin kuin lapion korvikkeeksi. Mutta katsotaan kuinka semmoinen pelittää. Ja siinähän on sitten semmoinen perinteinen moottori, että se ei suutu tuosta, vaikka se lyö on ilman kierroksiakin tuonne penkkaan. Että se kyllä lennättää sen lumen silleen niin kuin se lennättää. Mutta katsotaan miten se toimii käytännössä. Eli niin kuin näkyy, niin 10 senttiseen lumme on vielä ihan niin kuin yhdellä kädellä työnnettävä tämän kokoisella ukolla. Ja kaksikätinen konehan se on, että sillä saa sitten myöskin, jos tuon varren pituutta voi säätää siis tuosta ruuata auki ja sitten se menee tuonne syvemmälle, lyhyemmälle ja pidemmälle työnnettävälle. Että jos liian lyhyellä varrella työntää, niin saahan sillä kyllä selän kippeeksi, jos ei muista niin kuin ergonomiaa vahtia samalla. Mutta tällaisia olivat nämä vehkeet, jotka on minun mielestä hyvinkin varten otettava vaihtoehto nykypäivänä bensakäyttöiselle kaksitahti lumilingolle ja samoin sitten kesäaikana ruohonleikkurille. Ei minulle tule enää mieleenkään ruohonleikkuria työntää kesähelteellä sille, että siitä tulee pakokaasuja. Kaikkea muuta pärin. Että akkuvehkeillä mennään tällä tontilla. Mutta tältä erää ei muuta. Kiitos tilaajille, teitä on nyt 750. Pakotatte mut tekemään lisää videoita. Näin. Pistäkää kanavaa tilaukseen uudet immeiset ja vanhat immeiset. Siellä on sitten niitä hienoja ominaisuuksia, niin kuin tuota esimerkiksi kanavajäsenyydet. Mutta palataan niihin vuodenvaihteen jälkeen enemmän. Otetaan tähän kohtaan vielä tämmöinen loppujuttu. Tällä kohtaa joutui käyttämään jo kahta kättä ja työntämäänkin jonkun verran. Eli siinä alkaa olla semmoinen 20 senttiä luntapenkassa. Tuiskulunta nimenomaan. Eikä siinäkään vielä kaikki. Suurimmalla osalla on jonkunnäköinen lehtipuhallin käyttämättä suurimman osan aikaa vuodesta. Mutta tälleen kun on satanut vähän lunta, niin siinä muuten lähtee aika helposti lumeet auton päältä, narmuttamatta autoa. Eikä mene kuin hujaus. Näin. Nyt me veikkaan, että tähän videoon ei tule enää PSSSS eikä muita juttuja. Palata. Ei.